Jos on Teemu, ei tarvitse tulla palaamaan Outlast 2. Elikkä mä lupasin palata tän peli jo silloin, ajat päivät sitten, silloin kun tää tuli. Silloin kun tuli jo pelkästään se demo. Ja kun me palattiin se demo, niin mä dikkasin siitä. Niin tästä työkin silloin dikata, ja tuotte moneen otteeseen kyselyn multa, että milloin Outlast 2, milloin Outlast 2. Joo, tää on jo vähän has-been, siellä on tulossa jo Outlast. Ei se kolmonen on, mutta uusi Outlasti kuitenkin, mikä on tiimit pohjana. Ja tosiaan... Se olisi sitten varmaan joskus myös aika vuorossa sinne asti päässä, mutta nyt kuitenkin hoitaa ihan ensimmäisenä tää alta. Elikkä Outlast 2, new game, difficulty, insane, no ei helekutis. Tota hardi, ei tää liian helppoa tästä, mutta ei liian vaikeata. Outlast 2 contains intense violence, gore, graphic, sexual content and strong language. Please enjoy. Joo, minä nautin. Lynn Langerman is an investigative journalist seeking the answers behind pregnant woman murdered under impossible circumstances in rural Arizona. You are Blake Langerman, her husband, assistant and cameraman. Okei, okay. Me ollaan siis tuo Lynn Langermanin mies. Regard everything, neither of you are fighters to navigate the horrors waiting for you in the desert. Your only choice are to run, hide or die. Jätetään tuo viimeinen vaihtoehto pois. Me ei haluta kuolla. And your wives and daughters, you will have your greatest warriors. Please, Blake. Tästä lähtee. Where are you? Täällä. I'm scared. Minä myös. He's coming. I'm awake. You should have slept last night. Well, I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? Fierranna sen nimi. In your sleep. Jessica, I think. Jessica. You know Jessica. A Jessica? Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh, yeah. Tilanne pelastut. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. Vähän huono näkymys. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. If you say so, man, you bought the time. Elohopea ihos. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Production value. Okay, intro. Noni. Can't work my diaphragm with the thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! The fuck? Fuck! Sorry about that. My panel's a little soft, but well, we're good. Vasen paneeli on vähän huono. Kuulostaa turvallisesti. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Joo, landscape. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Onks tää hyvä? Have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victims. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay. Maybe you're five or two. No, me. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Fuck! No se illa on. Nothing to worry about. Outlast 2. Elikkä Antti ristuksi. Risti alas päin. Ylös päähän tuo. Jeebus! Okei. Okay. First place. To Jessica. Ketään on ennen muuksta.
Alright then. Eteenpäin. What the fuck? Inri. Oot sä niinku rehtori tai joku? Rexi. Rexi. Ja mispäin me oltiin? Arizonassa. Tuolla. Missäpä Arizona me ollu? Mistä me näettiin? Kello on! 7:06. Jääkö tuijottamaan tuonne? Liikkuuko se oikeesti johonkin? Joo, kyllästyin. I don't like it. Pahoja ääniä. Eikä sinne ei mennä. Missä ei ole yksi. Okei. Okay. Good morning, sunshine. Tänne on kyllä yö. Good morning, moonshine. Ah, joo. Noniin. Kamera käteen menoksi. Nyt pitää kuvaa. Tässä sitä production väliä. Tässä on kunnon intro meille. Fuck. Fuck, we don't know where we are. Our helicopter crashed and... Lynn! You can always see your objective by pressing... Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Ah, objective tossa. Find Lynn. Millään mulla ei väliä kuin Lynnin löytämisellä. Reviewing footage. Ai niin, taas mitä me äsken kuvattiin. Ja tämä. Onks tämä mukaan meidän kumaa? On tämä meidän kumaa. Mä aloin miettiä, että tuli liian sanotaanko ammattimaisesti kuvattu tuo toinen kohtaus. Niin. Okei. Tästä. Jump over gap, press space while moving forward. Okei. Sitten. Ei ainakaan tuosta. Joo. To get on ledge, just move towards it. Okei, me mennään sitten. Move on ledges, strafe left or right. Ja control button. Okei. Okay. Ei kun siinä olikin rako. Hyppä. Can I sprint tota? Okei. Okay. Important events should be captured on video. Okei, okay, eli... Tää kuvaa taas selvä. Video record. Review record videos to learn more about events and goals. No, there's no bodies. She's not in here. Elikkä jos me katsotaan tuonne, niin me saa jotain tietoa niinkö. She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive. Mistä sä tiedät? Sä... Et oo käynyt edes siellä niinku tutkimusta. Sä et oo niinku käynyt vielä tuolla. Oot sun kuulokkaat. Lynn! Oho. Poppa. Tää kosket tulla. Mikä tuolla? Savu. Onks tuolla alalla? Lynn! Is not vision to see in the dark. Racer camera F. Ah, okei, nyt mä näen. Tuosta. Fuck me. Fuck. That did not happen in the crash. Fuck this.
Joo. Sehän se jännä, tää tapahtui ihan äsken. Anteeks mä rupeen tällä lailla pätemään. Mutta tää tapahtui ihan äsken vasta tää krässäys. Ja tää on niinku tota... pörisö kärpäsiä ja kaikkea, niinku se on ollut tossa viikon tai jotakin. Ah, reload, joo. En muistanut, että se on niin, tässä on ne patterit tosi. You can look back by holding left alt. Miks me haluttais kahtoo taaksepäin? Tämmössä kohtauksessa vielä. Justiinsa, joo, sieltä tulee joku, kattokee vaan. Mä en muista, oliko tää siinä demossa tää paikka vai ei. Taisi olla. Ehkä. En muista yhtä. No. Toisaalta ihan hyvä. Mä en muista sen demosta yhtään mitään, niin tota... Town. Kirkko. Oh, thank God. Tää on ku uusi kokemus. Katsotaan, mitä me opitaan noista. Älä katoo sitä. Entäs tämä? Pilot. I don't even remember his name. What the fuck kind of people would skin somebody alive? Oh, Jesus Christ, Lynn. Joo. Jatketaan matka. Tää on hirveen samantyylinen tää paikka kuin Resident Evil 4. Tulee mieleen ihan se. Deja vu, onks mä sanonut noin aion? Sanonko mä siinä demossa silleen, että tää muistaa niinku Resident Evil 4. Okei. Talo. Onks se sisällä mitty? Juomista. Hello? Hello? I'm lost. And hurt. Abuja. Me tiputti. Koneen krassas. Jammed. Okei, eli tuosta ei pääs. Hinkki. Täs täällä on. Fuck no. Pysykää pois. Joo. Is anybody there? Älä huuva. Ne tappas, ne kynisut. Sä näet mitä ne... Plussa. Mitäs tää on? Perunat. Hei, patter. Ja sitten mennään meidän batterit. Tosiaan mun batterit syö tap. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. No mistä mennään ne batterit nyt? Look at your left pocket. Laastari. Ja vissi yksi batteri. Okei. Okay. Hey. Hey man. Oh shit. Oh shit, you're... This just happened. Yeah, this just happened. My dear sweet Early, I can bear what we've done and what we've done. Not being apart from our little ones, so I'm going over and hoping you forgive me for leaving you behind. And God forbid you find what woman's comfort you need in the arms of Papa Knot. Yours forever, Tom. Okay, Tom. Mitäs sä oot siis tehnyt? Oot sä ampunut itses vai syönyt liikaa kärpäsiä? Ilmeisesti kana. Hetkinen nyt. Mikä? Joo, me oltiin tässä. Entäs tuo? Ei oo. Joo. Jatka vaan. En häiriä. Neitsyt Maria. Who's? Morjes.
tuo, pääsikö mä tuon? Ei. Tullaan tästä tyhjältä. Ei sinne. To peak. Kukkuu! Tuli kuin lihava poika, se ainakin syönyt ihan hyvin. Mitäs täällä on? Joku kyösti. Sulla on machete. Aa, sä oot kyykkykokalle menossa. Joo, jatka vaan, en härhe yhtään enempää. Ei aukke. Elikkä eteenpäin vaan. Nää ilmeisesti tässä vasten vielä nää jatket mitty. Sitten vaan tuntuu. Joo. No what? Kop! Mä en luota siihen, ettäkö nää tekisit. Musta olisi tämmöstä tuntuu, että saattaa vaikka ehkä tehdä jotakin. Okei, mitä kun ääni tuntuu vähän niinku, että se olisi lähdössä. Open door slowly, sit mä avaan sen. Ihan voi tuolla repäisemällä auki. Pandake! Täällä mä nähdään ilmankin, pistä kiinni. Saahan olla rauhassa. No kukas sinä sitten oot? Mä en tii, ainakin oot hyvin syönyt. Kertoo hyvästä elitasosta. Dear Father, our loving God continues to bless me with visions and I know more certain than ever that enemy is near with every day. The most faithful of your flock in holy longing. Lisa! Joo. Okei. Okay. She can hide by crawling under beds. Miks mä halutaan mennä sängyn alle? Onks meillä joku syy? Nyt me ollaan piilossa. Kuraasit puhut. Joo, ei täällä ilmeisesti ketään tänne tuu nyt ainakaan. Mennään ulos. Ja siinä oli jotain, että avaa hitaasti, niinkö se oli? Hetkinen. Hold. Ah, joo. En mä muista tästä pelistä yhtään mitään. Ladata. Rupee väläkyttää kameraa. Hei, patteri! Ota. Reload. Paras meillä nyt oli kannis. Mulla patteri. Nothing matters but Lynn. Ei yhtään patteri, kaks bändäkeä. Bänderi. Jaa. Täällä kun muistoseinä. Nukkeja, nukkeja, nukkeja. Lapsia. Oh shit. Keinohevo. Okei. Okay. Open windows press. Okei. Okay. Harraakka! En säikähtänyt. Some doors have deadbolts that can be used. Ah, joo. Säppi. Okei, okay, mä voin lukia tää aukko. Good to know, good to know. Oliks niitä siinä ykkössä? Mä en enää muista. Maybe. Kana. Ja maassa. Mulla on oikein suhtu terveellistä elää. No mistä me näyttiin? Syövät lapsia ja... Bruce F. Radi. Musta yhä nappulaas. Mitäkö tuo toimi? Varmaan se on semmonen vanha mallinen, mitä hakataan, niin se toimi. Ja taas tää sama möhömahalla. Onks täällä taas joku? Kykkagil. Ei näy kettä. The crouch. Press. Joo.
Onko sulla jossakin hautuma, että täällä on ristejä ja kapula? En tiiä. Joo, fuck that, kuuluu pääni. Satan something god, all right then. Onks toi oikee lapsi vai? What the fuck? Midwife's lament. The baby's coming, ready to... The baby's coming. Ääni lähtee. The baby's coming, ready to knife. The baby Ezekiel waits sharpening his blade. Gather at the gate, we kneel and pray. Joo. Kärpäsi. Siis tää on vähän nyt, täällä on välillä niinku... Puhutaan niinku... Saatanasta, mutta sitten täällä on kuitenkin ristit oikeinpäin ja jotain Jeesuksen niinku tommosia kylttejä löytyy. Ristejä oikeinpäin. Kristiuskon risti. Niinku risti oikeinpäin. Ei löydy näinpäin, vaan näinpäin. Niin mikä tossa on tonne ihmeellistä? Joku halava tuu hullunpyörä. Ouu. Oh. God! Niin näitä lapsia katsottu. Hyi, älä kävele sinä nyt päällä. Kuulostaa ihan hirveä. Nyt kyllä ammuskellaankin. Kiikku. Hevonen. Kiikku. Nukeen päitä. Toinen nukeen pää. Baby! Mennä alle, yksinään täällä. Alrighty then, tosta mennään alit. Crawl pressiin. Mä en kyllä pannu seitä, mutta... Joku puhelu. Tuolla on paska huussissa, kun sä hepäät. Jos tuu on vessassa. Hei, oliks tossa... Oh, patteri. Ota. Ei se ollutkaan. No vessahan tuo oli, mutta ei se ollutkaan siellä, joka höpötti. Uhuu, hello baby! Joo, palvele sinä ketään haluat, mutta minua sinä et tapa. Mene alite, mene alite! Hullu eukko, hui heleekut. Pääsikö me tuosta? Ja patteri alkaa taas hiipumaan. Tästä päästiin. Kansikamerat kanssa silti nää. Pääsikö me tuosta ovesta? No ei, kun siellä on joku halavatu kärry ees. Mennään ylitä. You can move some objects. Tuosta ei pääse, eli me joudutaan tätä siirtää niinkö. Eikö tuonekka? Ilmeisesti kun tikkatkin osuu sinne alle. Tuo nainen on loko. Reload. No ladataan takia tässä.
Creepy tätä, herranjumala. Joo. Tuo on vissiin vetänyt ennen jotain viskiä ja tupakkia vähän enemmän kuin... Yhtä miehenkä sä niin kuin minulla. Jesus. Then you'll have. Ota nyt sitä kuvaa. Ota nyt God kuvaa. Sen sulla production value. Okay. Iso otat ei kyllä pakko myöntää. God, do you have me? Mikäs se itto? Taskulan, ota se. Tuonneko ei. Tuolta tultiin. Ei kun tuonahan me mennään. Mennäs tää. Joo. Taliikko. Kottikärryt. Patteri. Heti on turvallisempi. Jääks tänne mitään? Voittu sorrakko tän pääkalli. Hide. Miks meidän pitää mennä piiloon? Kuku? Mun kello on hajalla! Mun teki itse sen vielä. Joo. Tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että meitään tän videon tähän. Me jatketaan tästä seuraavalla kerralla. Nyt te... Pakko myöntää, tuntuu hyvältä, kun pääsi aloittamaan tämän viimeinkin niin pitkän ajan päästä. Ja toivon, että työkin tykkäsitte tosiaan tästä. Ihan hyvä fiilis tämän pelin suhteen. Mutta tosiaan, me katsotaan taas seuraavassa videossa. Toivon, että tykkäsitte. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin. Me katsotaan taas seuraavassa videossa. Se on moro. Daddy's coming. We need to go. We need to go now. Kunnon bossi fight plus. Yes. Kuudella Resident Evil. Harmittavaa, että...